No niin, tulin käymään täällä isosyötteellä, kun ajattelin, että tää on yhtä pitkä matka tätä kautta ajaa isän luo kuin toista kautta, niin ajattelin käydä täällä isosyötteellä huvikseen ajaamassa. En oo ikinä itekään nyt täällä yllällä niin kuin ajaamassa, että niin vasta saanut kortin, niin ei ole ehtinyt aikaisemmin vielä ajaa. Mut joo, täällä on kyllä aika hienon näköistä, kun on tykkypuita ja silleen. Kyllä. Aika hurja on tää mäki täällä kyllä tosiaan, kun yleensä paljon ihmiset täällä mettää ajelee. Tää on, jotkut ei pääse tätä mäkeä ylös, tää on niin jyrkkä ja liukas. Mutta en mä tiedä, ei tässä nyt itsellä ainakaan mitään ongelmaa ole päästä ylös tätä, eikä alaskaan kyllä ainakaan. Alashan kyllä pääsee aina. Tää on kätevää, kun nyt kun menee alaspäin, niin ei tarvi vaihettakaan laittaa päälle, voi vaan liukua. Ois siisti laskea jollain rattiskalla tätä mäkeä alas. Jollain oli kerran kesällä semmonen minimoto tuolla yllällä. Oltiin hotellissa, niin siinä naapurissa oli semmonen minimoto, mutta niillä just kettinkin oli mennyt poikki siitä, niin ei päässyt ajaamaan. Tuossa mä, se oli tuolla ylempänä, missä mä oon ollut aika paljonkin. Siellä on semmonen yksi kaverilla ollut semmonen hotelli huone siellä, sen porukat omistaa sen, niin siellä tullut aika paljon vietettyä uutta vuotta ja juhannusta ja muuta tommosta. Se on ihan siistiä. Nyt alkaa vähän loivenee tää mäki, vaan ei tää vieläkään loivene tarpeeksi. Meinaan, että vaihteen laittais päälle autosta. Paljonko se kellokin on jo? Täällä pidetään aina juhannuksena nuo syöteajot, ajavat rallia tätä mäkeä ylös. Tää oli ennen kivaa, kun tää oli hiekkatie, niin ajoivat aika paljon mettään tässä, mutta nykyään tää on asfaltoitu, niin nykyään vähän paremmin pysyvät tiellä sitten.